jossa tehtiin Trukinnieminen Oy:lle Styroxin ajoon yhdistelmä ja rahtilava teimme meille ja tota, Närköltä tuli sitten perävaunun alusta ja me teimme sitten kattorakenteet siihen päälle ja sivunousu toimii ilmalla ja katto nousee pneumaattisesti ylös. Auto on samanlainen. Kärry on pitkä 14,3 ja autolla vaan 9,5 metriä. Tyroplastin ajossa ollaan pääasiassa nyt kahden auton voimi. Joo. Toinen tehtiin. Heti lähdetään töihin tästä näin. Kilvet saatiin kärryyn justiin kiinni. Veturi on ollut töissä 1,5 kuukautta. Oletteko sitten Niemisen kanssa tehnyt ennen näitä yhdistöjä? Kyllä me Karin kanssa ollaan 10 vuotta sitten meillä alkoi yhteistyö. Joo. Hyvin on toiminut homma. Meiltä tuli pelkkä alusta lattian kanssa ja Niemisen Kari hoiti sitten lattiapinnasta ylöspäin kaikki. Ja Samille ollaan toimitettu vastaavainen kärry 10 vuotta sitten ja se oli lyhyempi, että muuten samanlainen, että nyt pituutta lisää. Ja Närkö on tehnyt Niemisen kanssa pitkään yhteistyötä. 80-luvun lopusta lähtien. Mm, kyllä. Pitkä yhteinen taivas. Tämä vuosi on ollut erinomaisen hyvä koronasta huolimatta. No se on.